Päijät-Hämeen urheiluautoilijoita 1 edustaja. Ja siinä tulivat nuo seurakin mainittua. Ja näin, toivottavasti viimeistä kertaa tänään turvalippu poistuu lähettäjällä käsi ylhäällä lippujen lataa ja sitten mennään. Mitä tekee tarkoitus? Ja Harjuko sieltä on jälleen tulossa myöskin mukaan haastamaan tilannetta. Ja kärki, se on Ahosen hallussa ja kakkospaikalla. Siellä on Arto Harju. Missä on sitten Tappisen Miika? Pallila on kolmospaikalla. Silvander nelospaikalla. Ja näin sinne takakaarteeseen. Sinne jää vähän enemmänkin. Tappinen on jäänyt tuonne takakaarteeseen ja Dakonoski on jäänyt sinne. Eli Tamminen on 5. Hän on keskeyttäneessä päässyt pidemmään. Ja näin aletaan puolessa välissä olemaan. 1,5 kierrosta matkaa ruukolipulla ja nyt on Tamminen uitettu kierroksella. Nyt tulkitaan varmaksi tuo keskeyttäminen. Ja kärki Ahonen, joka B-finaalista, hän on sijafinaaliin ja on kyllä tekemässä kovaa temppua. Kakkospaikalla on Harju, jolla pari lähtöä ennen tätä 2. 1. Ja nyt jälleen on tuo 2. natsahtamassa. Kolmospaikalla on Pallila. Ja nyt Harjulla nyt kaikki aistit esille. Siellä on Pallila saavuttanut. Niin voi tuota välttämättä pisteelle 3. Kärki on hoitanut sen kotiin ja nyt tullaan 1 miljoonaa sieltä. Ahonen on ratkaissut peliä, se on tuo välimatka, se on jo 30 metrin luokkaa toki. Arto Harju, nyt hän pelaa hopeamitallia kotiin. Pallila hakee, pelaa peliä loppuun asti. Pelaa aivan todella sen näkee nelospaikalla Silvander ja Ari-Pekka Ahonen. Läksyn urheiluautoilija, onneksi olkoon. Romukauppa ja yleensä luotavuuden.